teenpä nyt videon, joka ei minua itseäni kiinnosta sitten pätkääkään, mutta jotakuta toista saattaa kiinnostaa. Auton ruostesuojaus kotioloissa. Kyllähän tämä nyt vähän ajatuksia herättää, onko tässä mitään järkeä, jos se hyvin tekee, niin aika työläs homma. Ja kysymyksessä on kuitenkin tuommoisen edullisen polkupyöräarvoisen ajoneuvon suojaus. Sellainen homma nyt sitten tuli tehtyä. No joku voisi sitten taas viisastella, että miten auton ruostesuojaus. Klonskaklaavenin suoja. Ei klonskaklaaveneita kannata suojata, ne kannattaa vaan romuttaa. Mä tein paljon klippejä siis, mutta se oli niin vaikeeta se alustamassan kanssa sitten saada mittaa ja alustan alta tämän kunnon videota. Mulla oli joskus joku semmoinen ajosiltasysteemikin, mutta se on sitten jo lahonnut pois. Kesä on parasta aikaa tällaisen ruostesuojauksen, että pohja kuivuu. Ensi kesän helteitä sitten vaan aletaan odottamaan. Tässä on sitten tässä projektissa käytetyt aineet, suojausaineet. Alusta massaa meni noin 2 litraa ja kotelon suoja-ainetta vajaa 2 litraa ja hieman helma massaa. Sitten mä joudun käyttämään, missä oli jo ruostetta syntynyt, niin sinkkimaalia. Mä valitsin tällaisen vaihtoehdon, mikä siveltimellä levitetään. Et kuulemma niin spray sinkkimaaleissa, niin niissä on sinkkiä liian vähän huhupuheiden mukaan. Ja sitten ihan sinistä, ihan vasara lakkaa. Sitten paikattiin sitten maalipaikat. Näissä mulla oli nyt eri merkkisiä aineita, niin eniten mä tykkäsin dinitrolista kotelon suoja-aineena ja sitten tästä Wurthin alustamassasta. Molemmat oli niinku riittävän notkeita tulemaan ruiskusta ulos, että ammattilaiset varmaan käyttää siinäkin jotain paineruiskua, ettei näin kauhean hyvin ruiskusta ulos tule. Tää oli kaikkein huonoin tää motoksin massa, mä en tiedä menikö mun ruisku vaan muuten tukkoon. Mä esittelen niitä sitten suojausvaiheessa vielä erikseenkin. Käytetyt työvälineet. Homma lähtee alusta pesulla ja siinä tarvitaan tehokas painepesuri. Esitellään tämä minun pesurini. Tää on maatalouskäytöstä vapautunut. Siinä lukeekin T-maataloussato. On 80-luvulta. Ei se enää nosta kuin 100 paaria, mutta sieltä tulee vettä paljon. Siinä on kova tuotto. Mä olen sitä monta kertaa elvyttänyt, mutta se vielä elää. Hyvä pesuri. No sitten siellä helma kiveniskusuojamassa alkoi tosta nyt sitten kesiytymään, kuoriutumaan. En mä millään kaapimilla sitä saanut. Se oli tosi sitkeetä. Nää oli kaikkein parhaita. Ison kulmahiomakoneen tää oli kaikkein tehokkain. Tätä tarvittiin pienempään koloon ja tämäkin sopii taas johonkin paremmin. Siinä kuivausvaiheessa niin tää oli aika hyödyllinen. Mä olen laittanut tällaiseen halppis puhalluspistoolin painelmaliet kun pätkä. Täällä saa koteloita aika mukavasti. Koteloita kuivattua tällä pillillä. Nämä ruiskut sitten esiintyykin siinä. Esiintyy vielä toisenkin kerran. Tää oli mun massaruiskuna, alustamassaruiskuna. Tästä nyt menee myös alustamassa, mä käytän tätä ainoastaan kotelon suojaa. Tällä pääsee tällä aika riittävän pitkälle tällä letkulla kyllä. Näillä työvälineillä sitten tämä projekti tehty. Onkohan folkkari lähdössä lentoon? Niin, siinä kävi, että 20-vuotias volkkari alkoi luomaan nahkaansa. Se on tämmöistä aika paksua kittiä koko pohjan alueella, mutta tästä helmasta se on nyt sitten alkanut lähtemään irti. Siellä on onneksi sinkki alla. Jotenkin se sitten tarvitsisi nyt sitten saada revittyä irti. Ja sitten vähän
sinkkimaalia ja helvamassaa sitten taas päälle. Loppujen lopuksi ei kovin pahasti ruostetta ole. Vasen etu kynnyskotelo. Tässä on vähän kuprua. Tämä mun pitää vielä hioa auki ja laitetaan sinkkimaalia sitten. Ja takaa vasen. Täällä näkee vähän ruostetta ja vanhaa ruostesuojausta. Sisälokan suojan jo roiskeläpän takana oli melkoinen kuratasku, jota oli täynnä hiekka. Mä olin sen jo unohtanut. On se ennenkin huomattu. Ketä nyt Volkswagenit sattuu kiinnostaa? Siellä se ahtoilman jäähdytin on. Hiukan on alkamassa inhottava homma. En ole moneen vuoteen tätä tehnyt. Nyt mä teen sen ainakin viimeisen kerran tähän Volkkariin. Tällaisilla mennään koteloa ja alustamassa. Alustamassa tällä ja kotelosuojaa tällä. Sen mä olen kokeillut, ettei tuo alustamassa ainakaan me tätä letkuun pitkin vaikka ottaa suuttimen pois. Kuvata. Mut mä kastelen kaikki paikat, mihin tulee alustamassa tai kotelomassallakin. Mä olen huomannut, että se tekee sen koteloa helposti, että se on liian paksua toi alustamassa. Ja sitä mä imeytyy ensin ruosteen ja vanhan massan alle. Mulla on siellä täys 8 baaria takana. Tuntuu ihan sopivalta. Elikkä mä nyt sit tuon alustassa, niin joka ainoa reiä minkä mä löydän, niin mä lykkään kotelomassa sinne sitten. Takaluukot aika usein Volkkareissa ruostuneet täältä. Kyllä näissä kotelon suoja-aineissakin eroja on. Tämä dinitroli, niin tämä on lähinnä tämmöisen niin polttoöljy. Viskoosi teette vähän niin polttoöljyä. Tämä Wurthi taas on niin peräöljyä. Varmaan ihan tunkeutuva tavara tämä dinitroli. Nyt mä alan tätä halusta massausta. Katsotaan, kupa mä tahdin kameran siinä samalla. Niin kyllä tässä sutia tarvitaan tässä hommassa, että ei tämän kanssa pääse joka nurkkaan ja syvyyttä pitemmälle. Kyllä näissä alustamassoissakin nyt on jotain. Eroa on, tää Wurthi tuli aika hyvin purkista ulos ja teki hyvää pintaa. Tää Motoxi niin ei mennyt millään tulla näistä mun ruiskustani ulos, mä koitin eri ruiskujakin. Se näyttää tältä, tässä on nyt Wurthi on tossa toi kiiltävä. Motoxi jätti tämmösen jäljen. En tiedä oliko siellä tässä. Joo. Kyllä tässä vähän sutihommaakin on. Mä vedän tätä helmamassaa nyt sitten siveltimeksi jarruvehkeesi. Ei ihan viitti ruiskyt. Jos sekin kokemus on, että jarrulevyt on puoliksi tahrintunut ja sitten sen huomaa kyllä puoli vuotta, kun nytkyttää jarruttaessa. Valuumat helmoista on aina hyvä merkki. Ovessa on kotelon suoja-ainetta.
Varsinaisessa pohjassa ei paljon suojattavaa ollut, että tämä akselistot sitten vaati sitä massaa. Ja ruostesuojaus sitten huipentuu lopuksi armottoman kiilotusvahauksen käsin. En tiedä, oliko järkeä vai ei. Mä en muuten voi tehdä 500 000 kilometrin kestotestiraporttia tästä laitteesta. Nyt on sitten 410 000 lasissa ja 20 vuotta takana. Helmat olisi muuten alkanut putoamaan pois ennen aikojaan. Mä kysyin juuri autoalan ammattilaiselta, mitä tällainen ruostesuojaus kustantaa ammattilaisen toimesta. Kuulemma noin 1 000 euroa. Ja ei kannata itse alkaa tekemään, että ammattilaiset tekee sen niin hyvin. Nyt mä kysyin, että entä sitten jos auton arvo on alle 1 000 euroa, niin sittenhän suosittelee, että sitten ruiskutellaan vaan öljyä sinne. Ei siinä mitään. Mersut, Datsunit, Toyota, Ford, yhden vuoden konsplaapelit, kukille vaan. Massaa sitten akselistoihin ja kivaristoihin. Tässä on maailma pelastettu. Moi!